Et syö sitä. Sä oot nyt järsinyt siitä puolet pois. Että. Kesti vähän nukahtaa, mutta... Mä otin meidät NS-puolireiviin. Eli mä päästin puomia vähän ylemmäs. Okei. Niin. Purjes pillaa ylälaidastaan pikkasen ja se auttoi. Ei tarvitse laittaa kokonaista kakkosreiviä vaan. Palaa. Yöpalaa. Eli kuinka me selviämme siitä, että nukumme samassa sängyssä on molemmillaan omat lakanat ja lakanan alla patjan suojus. Jos on kevyempi keli, mä nukun tuolla puolella, mutta nyt ei ole kevyempi keli, haluan nukkua selkä tukevaa seinää vasten. Hyvää yötä. Jes, eli kello on 0:30. Suski meni nukkumaan ja mä heräsin justiinsa tähän aamuyön vahtivuoroon. Tähtikirkas taivas, se on aika jees. Puukin on vielä taivaalla pari tuntia, että tässä näkee vaan missä horisontti on. Ja näin valtamerioloissa olennaisinta on tähystää ympärilleen kunnolla noin 20 minuutin välein. Hyvin. Tuuli on taas palannut normaaliksi. Taivaanrannassa on tämmönen lievä kajo, että kyllä sieltä aamu on tulossa. Aamupuuha kun herää. Niin, kauniita unia. Hyvää vahtia. Kiitos. Mä en yleensä syö tässä kohtaa aamupalaa, vaan mä syön sen joko myöhemmin tai sitten vahdinvaihdon yhteydessä riippuen vähän päivästä. Niin. Kahdenkymmenen minuutin välein rannekello muistuttaa, että
pitää tehdä kunnon katsaus pihalle. Sitten kun eräkarop konsanaan, mä olen vetäytynyt takaisin Hard Dodgerin suojiin ja sitten alkaa kirjan luku. Huomenta. Huomenta. Nukuitko hyvin? Joo. Onks tänäänkin kuuluu näyttää? Aika rullata logikirja. Tämä on nyt 3. kuittirulla meneillään. Yes. Joo, eli nyt ollaan tullut taas 15 astetta pituuspiirejä. Eli on aika kääntää kelloa, vaihtaa veneen aikavyöhyke, että saadaan taas aurinko nousemaan ja laskemaan vahdinvaihtoihin. Eli mikäs meidän seuraava aikavyöhyke nyt sitten on? Alaska. Onko Alaska? Mun mielestä on Alaska. Katsotaan. Eli hetkinen. Nyt kello on 11.27. Me tarvitaan joku paikka, jossa kello on kyllä Anchorage. Suski meni nukkumaan ja mulla alkoi tää iltapäivän vahtivuoro. Tänään pykälän pidempänä, koska tosiaan siirrettiin kelloja, eli mulle tuli tunti lisää vahtivuoroa. Se mitä varmaan ollaan monta kertaa sanottu, mutta on tosiaan olennaista oivaltaa tästä valtameripurjehduksesta on, että tosiaan ei tässä tämä vahdissa oleminen ei ole hirveän aktiivista, että lähtökohtaisesti toi tuuliperäsin tuolla ohjaa. Meillä on purjeet trimmattuna sille tuulikulmalle, mitä se ajaa, ja näin saattaa mennä useita päiviä, ettei juurikaan tarvitse tehdä mitään. Rahtilaivoilla yleensä on hyvä aissi ja ne väistää meitä jo tuolla kymmenien meriponikulmien takana, että se vaan huomaa, että ne menee kivasti ohi jossain. Huomenta. Tää on tämmönen esiheräys, mä aion vielä pötkiä. Ja seinäkartan skaala on sellainen, että ei kannata joka päivä laittaa merkintää, me laitetaan tasapäivin. Tää on erittäin tieteellistä. Kyllä. Ja tänään on 28. ja metanolia ei kannata laittaa ruokaan.
kohtaa laittaa Telamiinaan, joka tekee meille ruokaa. Sitten voidaan taas kokata. Nyt ollaan sipuleiden säästökuurilla. Otamme paineistus. Emmekö ole vielä paineissa? Ei ole ihan paine. Sisään. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Kipis. Kipis. Nämä on tällaiset sundownerit. Aurinko laskee justiinsa. Open today's daily note. From... Kuinka monta mailia meillä on? 2774. 2774. Red alert! Mies taistelee petivaatteiden kanssa. Bye bye! Good evening, this is Delta Foxtrot 4 Hotel Bravo. Very bad QRM, but do you copy me? Over. Okay, latitude is 09 degrees, 2 minutes. Ja siihen päättyi vuorokausi Lille Öllä. Kato. Lop. Tuolla tuu. Ei oo pitkään aikaa ollut. Joo, ei oo tää. Superia.
Mhm. Niitä tulee vielä lisää tuolta. Uha. Ush. Mikä hyppysarja! Aha. Onko parasta ikinä? Joo. Eli mitäs täällä tapahtuu? Korvapuustoja! Mm. Kevyen kelin korvapuustoja, ei myrskykorvapuustoja. Ja täällä on tämmönen pizza-liukuhihnasysteemi. Anna. Joo. Noin. Venytellään viimeiset. Noin. Sitten kansi. Kaikki ruoat pitäisi jakaa. Onko se parasailor-sää, onko se ykkösreivisää, onko se kakkosreivisää. Kyllä. Tää on ehdottomasti parasailor-ruoka. Ei ole mikään muotoilla, mutta Korvapuusti keskellä valtamerta on sitten ihan kova juttu. hyvä. Vajaa 700 meripinin kulmaa jäljellä, eli näillä näkymin tuossa ensi viikon loppupuolella, torstai, perjantai, lauantai, oltaisiin toivon mukaan hyvä OL, mikäli tuulet jatkuu. Näillä näkymin reissun viimeinen yöväijy. Kello on aamu 2 ja meillä on tämmönen 55 meripenen kulmaa jäljellä. Eli jos olisi valosaa, niin ihan kohta alkaisi maa näkyä luultavasti. Toi Kivaoan saari on melkein 900 metriä korkea. Niin sen pitäisi hiljalleen olla horisontin kohdalla. Myöskin viekottelevasti tuolla plotterissa alkaa näkyä aluevesirajoja ja muita sellaisia viivoja, mitä ei ole. Jotain muutakin kuin pelkkää valkoista. Ekaa kertaa pitkään aikaa.
kätevä tämä sinun apupöytäsi. Siihen on useita syitä, miksi ei tehdä merellä kahvia, ja yksi niistä on se, että minä olen tämmönen cappuccino-prinsessa. Iskiköön se kuin 1,000,000 volttia. Kahvi ja auringon nousu. Ai että. Ensimmäinen kahvi 6 viikkoon, niin saa olla aika eeppistä. Vielä ei ole maata näkyvissä. Siellä on vaan harmaata pilveä. Loppupäivän ohjelma onkin sitten siinä, että minä seison täällä Hard Dodgerin takana ja yritän katseellani etsiä, onko maata jo näkyvissä. Maata näkyvissä! Siellä on Markiensa merkki. Siellä on. Hyvä on. Itäkärki. Juuri nousee merestä esiin ja pilvien takaa. Mitään muuta tosta ei näykään. Muuta kuin itäisen kärki ihan pikkasen. Kaikki on ihan pilven peitossa. Mutta en mä tiedä, uskoinko mä enää, että maata on enää olemassakaan. Maata on olemassa ja minä näen sen. Minä olen omilla silmillä tarkkailut. Siellä on maa. Siellä on maa. No niin, Huomenta. hyvää huomenta. Harmaata on vielä. Ja siellä on vielä meri. Mutta jos istuu siihen. Istuu tähän ja sitten kun ottaa katseensa, niin tuolla on helvetti maa. Wow. Minä löysin maan. Kyllä. Ei nyt ihan sisävesipurihdusta, mutta rannikkopurihdusta on nyt. Näkyykö se toisessa? No näkyy sekin. Joo. Markkiesas. Mutta kun katsoo miten kutuisa se on nyt, niin mä yhtään ihmettelen, että siellä tuli yöllä. Ei sillä. Fiilikset. Wow. Hyvä. Fiilikset hyvä. Ja sitten tärkeitä huoltotoimenpiteitä. Kaikki nämä toiset ihanat 5.42 herätys pois, 16.30 herätys pois. Ei tarvitse enää. Nyt tarvii vaan huomenna aamulla herätä, että pääsee tekemään check-inin. Kyllä. Koska check-in menee... No, check-in menee 3 tunnin päästä kiinni, mutta meillä on vielä silleen niin kuin 3 tuntia purjehdittavaa, joten ei heitä tänään. Yes. Eikä saa. Kuinka teet päris? Sen kunniaksi, että maata Näkyvissä. Meillä on salmiakkia suussa.
Että kyllä ne muutkin täällä joutuu vähän syvällä kyntämään. Täällä ollaan nyt päätetty, tehty läpi ja me mennään tonne. Ei tunnu miltään. No niin. Olemme saapuneet. Jes. Odysseus kumppaa. Koska olihan se aikamoinen Odysseia. Kyllä. Seireenit ja kykloopit ja kaikenlaista on nähty. Kyllä. Ja nyt... Oho! Se lähti! Se halusi tulla juoduksi. Kyllä. No niin. Sitten unlegged. Unleg! Unlegged. Unleg! Veneelle. Veneelle. Kiitos. Noin. Hopla. Kippis. Kippis.